kukaan nähnyt mun hopsuja? Mitä? No se nivaska, se oli just mulla äsken tässä. Mitä hopsu? Se on henkilökohtainen opetussuunnitelma. Se on äidin juttuja. Mut hei, saaks mä nyt lukea tän lehden rauhassa? Mitä? Ja Tiuku, voitko mennä jonnekin muualle leikkimään siitä? Eki, sä ja sun lehtes. Kato Tiukulle jotkut vaatteet nyt. Joo, kohta. Hei. Sarjakuva. Oho. Tiuku, miksi et sä pukenut vielä? Mä haluan sen vaaleanpunaisen paidan. Eki, No. Kiltti, laita sä Tiukulle noin päälle. Okei. No niin, Tiuku. Laitetaan paita päälle. No niin, pää tonne ja... En mä halua sitä paitaa. Ei, pää sinne nyt En vaan. mä halua sitä paitaa. Laita nyt. En mä halua sitä Noniin, paitaa. selvä. No niin, ei mitään. Tiuku hakee uuden paidan sitten. Ihan sama. Laita joku toinen paita sitten. Mitä tällä on tapahtunut?